67 täällä ja tervetuloa. Tänään me vähän vedetään kreatiivista Minecraftia. Tässähän testaillaan. Rakennellaan vähän kaikkea täällä. Joo. Ykana taas. Näytän miten tehdään Lucky Block. Tää on jo, saat itse valita mitä sä laitat siihen. Pitää olla ainoastaan 4. Pistä näin. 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 Toivottavasti näitte. Näin. Ja vielä pistä tässä. Tämmöttiin näin ja näin. Teillä on nyt Lucky Block. Elikkä saatte hakua. Mä otan nytten kultaa, kun se on kyllä aika huono käytä. Rikotte. Saatte ne kaikki tavarat. Tsup ja tsup. Noin. Mennään tänne kylään. Mulla on ne uudet armorit, tämmöiset hienot Timu. Täällä on kananmuna. Ja sit mulla oli tämmönen hieno arkkukin tässä. Mulla on täällä tämmöiset tavarat. Tää on parasti mumia kaikkina, mikä mulla on ollut. Mä vähän huono tää kuvausjuttu, niin älkää välittäkö. Tuolla. Ota mennään tänne. Bam! Lammas. Ei kun ei lammas, kun lehmä. Näin pelataan Minecraftia. Tässä teille näyttää, miten pelataan Minecraftia. Näin. Jos ei auttanut, niin teette näin. Puff! Noin! Räjäytetään kaikki hambalasiksi. Tjuh, tjuh, tjuh. Boom! Bam bam! Eikä tonkaa. Polta ittees kuoliaksi. Mä räjäytän sut. Räjäytän sutki. Tällä dynamiitilla. Kato minkä mä löysin. Puff. No niin, oliko kivaa. Hienoa. Leikitään Hornatähden kanssa. Jee! Sä oot tylsä. Sitten tehdään kanapommi. Otetaan kana. Flip. Flip. Noin. Boom! Jei! Kanoja! Poltan sut. Poltan sut. Poltan sutkin. Poltan kaikki. Wow. Kato, tässä on sun veli. Ja tässä on se höyhenät.
Nyt sä saat nyrkin naamaas. Näin pelataan Minecraftia. Näin kerätään viljat. Oh! Sitten näytetään miten tehdään vammainen naama. Siinä. Siinä on Urpon naama. Täys Urpon naama. Noniin. Tämä juttu taitaa olla tässä. Tai ennen kuin lopetamme leikimme noitien kanssa. Täällä on taistelu noitien ja tämän Urpon kanssa. Jätkä, tämän vangitsen sut tänne. Näin. Hei, tuhoa tätä aluetta. Fuck, tuhoa tätä. Viitti. Näin mä teen tästä sun tuhoamattoman. Näin sä et voi tuhota näitä seiniä. Okei, selvä. Näytän teille tässä samalla. Näin. Niin kirjoitan tähän Minecraft. Tänne se on, missä se on. Pystyykö tätä ruokkia jollain? Haluan ruokkia sua täällä. Mä ruokkia sua dynamiitilla. Voinko mä tappaa sut? Mitä mä saan sut, jos mä tapaan sut? Mitä mä otan tän? Pennualta. Tän. Bam! Bam! Pum! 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 Et kaivele siellä mitään! Asshole.
Kiitti kaiveluavusta. Varmaan. Pysty suojattamaan. Sä niinku suojaat ittees tuolla. Sä oot kuollut. On nyt kuollut kohta. Jää, mä sain hornatähden. Eikö me lopeteta tämä video siihen? Tykätkää! Vetäkää oikein kunnolla sitä ihme juttua. Käänny taas. Moi! Muistakaa katsoa kaikki muut videot. Ja myös mun uusi video. No, se ei vielä tullut, mutta se tulee tänään. Se on mun uusi 4 tilan spesiaali. Mä sain vasta 4 tilaa. Mut silti, oliko hyvä video? Jos tykkäätte, lyökää kunnolla sitä tykkäysnappia. No moi.